Oikein hyvää iltaa, rakkaat kuulijat, ja minä olen nyt täällä Moskovaan lentokentällä, jos minulla on kunnia olla haastattelemassa meidän kaikkien tuntemaa Adolf Ehrnroothiä. Hei Aatu, mitä sinä oikein teet täällä Moskovan lentokentällä? Minä olen ymmärtänyt, että sinä vihaat ryssää. Kiitos Maria-Liisa. Pyysivät minut katsomaan moskovalaista palettia. No, mut kertaa kaikki Aatu, et sinä vihaa miehiä, jotka on tiukas trikois. Kyllä Maria-Liisa, mutta oli kerrankin kiva nähdä ryssä varpasilteen. Kertaa kaikkia minun täytyy lopettaa, kun minun rupeaa naurattamaan, niin toi vastaus. Kiitti teille kaikille ja oikein hyvää iltaa.